muistan, mä olin hotellissa silloin pari viikkoa asunut ja oli keikka kiertua ja nyt on joku lipsahtanut tunnelissa skootteri tai jotain ja oli se aika depistä aikaa siis. Kopi taipaan portin. Siinä oli leukka teki kitarat ja masat teki sanat, niin se oli, mistiin varmaan 2 viikkoa siinä palaverissa toi levyyhtiön kanssa, tulee sitä levystä yhtään mitään ja masa sit vetäs sen kynät ja paperit esille ja sanoi, että nyt koputetaan taivaan portteja, että nyt se on niinku, tästä tulee avausraita. No joo, ei siinä mitään, muassa teki sovitukset, leukka veti siihen kitarat ja pianot ja flyygelit ja bassot ja Ilkka taisi etää siihen ja miksin päin. Se oli se. Oli hieno biisi. Ja Spotify sun muusta, eihän kukaan näitä itse ole tehnyt. Tää on hemmetin helppoa tää olla niinku muusikko. Eihän sun tarvi mitään tehdä, kun kaikki tekee sulle valmiiksi kaikki. Kyllästyä tää smoothie vaan.